Geneettinen tutkimus lähtee siitä, että koitetaan löytää joko taudilta suojaavia tai tautiriskiä kohottavia geenejä tai geenimerkkejä. Sen jälkeen me koitetaan ymmärtää sitä, että jos tässä kohdassa DNA:ta tapahtuu selvästi jotakin kiinnostavaa tämän taudin kannalta, niin mitä tapahtuu proteiinituotannossa, mitä tapahtuu meidän aineenvaihdunnassa, mitä tapahtuu erilaisissa merkkiaineissa, mitä meiltä löydetään. Sydän- ja verisuonitaudit, diabetes, mielenterveyden liittyvät ongelmat. Me ollaan kiinnostuneita kansantaudeista, monitekijäisistä taudeista, sellaisista taudeista, jotka muodossa tai toisessa koskettaa meitä kaikkia. Meillä on tällä hetkellä jo yli 500 000 suomalaista antaneet biopankkinäytteen, joita on sitten käännetty geneettiseksi profilointiaineistoksi ja yhdistetty terveystietoihin sillä tavalla, että se muodostaa kansainvälisesti aika uniikin mahdollisuuden. Täällä on vahvaa geneettistä osaamista, vahvaa tämmöistä laskentaa ja mallinnusta ja sitten meillä on kliiniset osaajat samassa. Tunnistetaan tiettyjä geenejä ja geenimuunnoksia, jotka vaikuttaa esimerkiksi diabeteksen kehittymiseen. Niiden perusteella pyritään löytämään uusia tällaisia tautimekanismeja. Ja sitten me pystytään näissä potilaisaineistoissa sitten testaamaan näitä. Tämmöisessä tietyssä sinkinkuljettajaproteiinissa yksi hyvin harvinainen, mutta tosi merkittävä muutos suojaa diabetekselta. Ja just tätä muutosta oli enemmän siellä Pohjanmaalla, missä meillä on näitä tutkimuksia ja potilaita. Niin me ollaan sieltä nyt sitten rekrytoitu isohko määrä ihmisiä, joilla on tämä harvinainen muutos ja sitten heidän sukulaisiaan, joilla sitä ei ole pystytty osoittamaan, että se sinkinkuljettajaproteiinin muutos todellakin parantaa insuliinieritystä. Jos me pystytään tunnistamaan ne ihmiset, jotka on kaikkein suurimmassa riskissä sairastua ja keskittämään mahdolliset ennaltaehkäisevät toimet tähän ryhmään sen sijaan, että me sovelletaan kaikkea niin kuin koko väestöön. Sitten jos me ajatellaan ihmisiä, joilla on jo diabetes ja me löydetään juuri tuolle ihmiselle sopiva lääkitys mahdollisimman varhain. Eli se yhteys sieltä geneettisestä löydöksestä antaa mahdollisuuksia sen hoidon kehittämisen näkökulmasta. Ja tämä on yksi syy, miksi vaikkapa FinGenissä on 13 lääkeyritystä mukana. Me ollaan kehitetty paljon sellaisia algoritmeja, joilla me koitetaan nyt napata meidän kunkin omaa riskiä saada diabetes tai minkälainen riski mulla on saada tulehduksellinen suolistosairaus tai Alzheimer myöhemmin. Kun me saadaan tämmöisiä uusia riskityökaluja, miten me viedään niitä parhaiten osaksi meidän terveydenhuoltoa.